300 metriä. Tarvitsetko ja yksi tappo se. Ei tappo kakka. Ei tappo. Nyt tänne tuli, olen tänne tuli sota. Jop. Assist elimination. Tos. Mä oon mun papu itse läpi täällä. Tarvis apu. Joo. Noni, noni. Pysy suojassa. Noni. Hyvä. Mä en kuulu tiedä, miten me saadaan enää toi helpompaa. Sä osaat. Vittu mikä taista. Sä osaat ehkä. Mä oon pitkä.